Kyllä vaan, olimme katsomassa uutuuselokuva Avatar Fire and Ash, eli 20th Century Disneyltä tuli kutsu meikäläiselle, että nyt olisi tämmönen kutsuvieras näytös tässä. Come on, Ville, we need you. Come on, let's go. Pyydettiin tänne Helsinkiin ja tossa tennispalatsissa se oli tällä ja tiistai, mikäs 16. päiväkö tää nyt on vai miten? Kyllä. Joo. Aatto lähti mun kanssa mukaan sinne katsomaan, koska Aattohan on tunnetusti varsin suuri, ainakin James Cameron fani. Kyllä. Onko Aatto Avatar-fani? Kyllä vain. Ja siis tämähän oli hieno, koska niin kun ensi-ilta on täällä Euroopassa vasta huomenna keskiviikkona, eikö niin? Joo. Ja saimme kuulla, että Jenkeissä se on itse asiassa vasta perjantaina sitten. Joo, se on. Joten hyvä Eurooppa. Kyllä. Mutta onhan se aina hieno päästä tollain etukäteen katsomaan. Niin, ja varsinkin kyseessä on... Tapauselokuva. Niin, nimenomaan tapauselokuva. Sä sen sanoit. Ehkä vuoden isoin elokuvatapaus. Tarkoituksella jätetty tällainen ihan niin kuin vuoden loppuun sitten. Suoraan niin kuin tänne, varmaankin tää tähtäimessä on niin kuin joulunpyhät sitten siinä. Kyllä. Joo. Mutta hei, ennen kuin mennään itse Avatar Fire and Ashiin, niin ensin pari sanaa näistä edellisistä Avatarista ennen kuin puhutaan ensi-ilta-elokuvasta. Eli 2009 tehty Avatar ja sitten 2022 vuoden Avatar The Way of Water sitten. Niin muistan kun tää tuli, niin tää oli iso juttu. Tämähän oli semmoinen 3D-elokuvan airu, eli modernit 3D-elokuvat teki tuloa. Taisi olla heti matka maan keskipisteeseen jälkeen se seuraava 3D-elokuva, mitä näin. Ja sitä oikein jouduttiin menemään Hämeenlinnaan katsomaan, kun Tampereella ei vielä ollut. Mutta sitten kun tää tuli, niin oli Tampereellakin jo 3D-sali. Ja voi pojat, olisinpa tiennyt, mitä siitä niin kuin, tulee sitten siitä 3Dstä. Mutta se oli ihan hieno kokemus kyllä. Mutta niin kuin, se täytyy sanoa nyt, kun katselin tämän uudestaan tuossa syksyllä sitten tältä 4K-levyltä, ei 3Dnä tällainen. Siis kaikki tämä niin kun tekninen hienous, mitä tää tässä on, on nämä 3D-animaatiot, mitkä sinänsä on tosi upeita kyllä, en sitä kiistä. Mutta kun ne poistaa tästä, niin jäljelle jää todella kliseinen tarina tästä miehestä, jolla ei ole toimivia jalkoja ja sitten sille annetaan tämä Avatar Navi, eli se on toisella planeetalla ja sitten se ystävystyy niiden alkuasukas Navien kanssa siinä ja sitten tämä on yleiset tyypilliset treitit siitä, että se sitten joutuu vastahakoisesti pettämäänsä ja joutuu sitten lunastamaan niin kuin oikein takaisin heidän luottamuksensa ja luotsaamaan heidät sitten voittoon tätä vihollista vastaan. Hyvin tyypillinen tarina ja siis tämä ihan selvästi, jos tämä niin kuin, lähes sellaisenaan voisi tämän tarinan pistää niin kuin lännen elokuvan muottiin ja semmoinen varmaan on tehtykin nimeltä Tanssii susien kanssa näin yksi esimerkki ja sekin on varmaan niin kuin kopioistaan toisesta ja joku on verrannut tätä Pocahontasinkin sitten, sitä mä en ole ikinä nähnyt, mutta mä uskon se. Mutta siis pointti on se, että Cameron ei ole kauhean kiinnostunut niin kuin tarinan kerronnasta näissä avatareissa, vaan niin kuin ennen kaikkea sitä maailman luomisesta ja teknisistä saavutuksista. Ja tosiaan niin tämä on ehkä hienoin, tai siihen mennessä ainakin hienoin animaatioelokuva, mitä mä oon koskaan nähnyt. Että siis tosi vakuuttavaa, fotorealistista animaatio, mutta se on vaan animaatio. Ja jotenkin tämä tuntuu tosi laiska tämä niinku tää Jaken arkki tässä, että sekin kun se lunastaa sitten heimon luottamuksen, niin kuin jälleen kerran se ottaa sen lohikäärmeen, tai mikä se lentävä joku saatana hirmulisko sieltä, se pystyy tekemään se heti, niin kuin tosta vaan noin. Sen kun hyppää vaan ja ottaa sen kiinni, niin aikamoinen riski, mutta niin se tekee. Eli, ja sitten niin kuin, tämäkin se nainen, mikä siellä on, se, mä en muista mikä sen nimi on, niin sekin heti rakastuu sitten tähän taas uudestaan, vaikka se oli pettänyt sen näin. Ja sinänsä nämä toimintakohtaukset tässä, näissä on ihan imua kyllä ja mä tykkään myös tästä pahiksesta, jota näyttelee tietysti Stephen Lang. Täytyy kyllä katsoa, mä oon sen tiisannut monta kertaa, että täytyisi katsoa se rankkakeikka uudestaan, Party Crasher. Niin se pitäisi katsoa se leffa uudestaan, joka on huomattavasti parempi kyllä kuin tämä. Mutta tämän pituus on armottoman pitkä, että tämähän on, mitä tämä on, vähän vajaa 3 tuntia, kun tämä 2 tuntia 42 minuuttia, ihan liikaa pituutta niin kuin tämän tyyliseen elokuvaan, mutta niin kuin tässä halutaan enemmänkin kertoa niin kuin tästä maailmasta, joten niin kuin, okei. Selvä, mutta ei tämä, siis mä ostin tämän sen takia silloin aikanaan, että mä katon tämän, mä tiesin, että tää tulee tää Avatar 3, mä katon tämän ja mulla oli suunnitelmana pistää tämä paskasaaviin, niin ei tää mun mielestä paskasaaviin kuitenkaan kuulu, että
Kummallista kyllä, mutta niin kuin, mun mielestä tämä on silti ihan katsottava elokuva. Tämä ei ole mun mielestä ihan kauhean paska elokuva. Tämä on tosi keskinkertainen tarinana ja vähän liian pitkä sitten. Ja sitten tulee tämä The Way of Water, niin tämä tuli sitten 22 ja tätä mä en ole ikinä nähnyt. Mä missasin tämän elokuvateatterissa ihan tietoisesti. Ja mä en vittu, sanotaan nyt tässä vaiheessa vielä se, mä en vittu ymmärrä, millä järjellä Avatar ensimmäinen ja Avatar toinen, nämä on maailman suosituimpia elokuvia. Tää on ykkönen, enemmän kuin 2 miljardia tienannut. Mitä se oli? Jotain, melkein lähemmäs 3 miljardia. Ja tää on numerona 3. Sitä ennen vaan oli se Avengers, jotain Endgame tai jotain. Ne. Se on siinä välissä siinä, mutta siis tää oli kans yli 2 miljardia tiennyt. Mä en ymmärrä millä järjellä. Mä en tiedä ketään, joka fanittaisi Avataria. Tai mä kuulisin, että niinku, okei, meillä oli Avatar-maratoni. Niin mä en tunne semmosia ihmisiä kyllä. Mutta joo, kyllä niitä varmaan on. Että niinku, eikä nämä luvut niinku sitten keksittyjäkään kyllä, mutta sen mä sanon, että nämä on vaikea ymmärtää, varsinkin kun mietitään tätä kakkososaa sitten jo. Tämä sijoittuu muutama vuosi sitten tämän ykkösen tapahtumien jälkeen, eli Jake, tämä ihmisnavi on sitten kotiutunut tänne Pandoraan ja se on sitten sen muijan kanssa mennyt sitten naimisiin, niillä on muutama lapsikin siinä tällä ja sittenhän nämä taivasihmiset palaavat sieltä sitten avaruudesta ja niillä on tämmöinen uusi ase, että se on se Stephen Langen esittämä äijä, niin siitä on tehty tämmöinen geneettinen kopio ja sen mieli on pistetty tämmöiseen naviukkoon sisälle, se on DNA, tai siis niinku rakennettu geneettisesti tämä tämmöinen huippusoturi siinä ja sitten se oli muitakin niitä navi-ihmissotureita ja ne lähtee sitten jäljittämään tätä Jakea sitten, että ikään kuin niillä olisi muutakaan tekemistä. Siinä on ideana se, että ihmiset on tullut kolonisoimaan koko tämän Pandora-planeetan, että siinä rakennetaan kaupunkeja tällä, mutta jostain syystä tämän annetaan sitten järjestää tämmöinen henkilökohtainen vendetta sitten tätä Jakea vastaan. No, Jake aistii vaaran ja muuttaa sitten tonne tämmöisen vesikansan pariin sitten. Ja periaatteessa se menee perheineen sinne vesikansan pariin ja tällä periaatteessa tämä on ihan sama tarina kuin tämä ensimmäisessä. Muukalainen saapuu outoon maahan ja se joutuu oppimaan uudet tavat ja näin. Ja lisäksi ne lapset joutuu oppimaan uudet tavat ja tapaa tämmöisen älykkään valaa siinä ja se, mikä siinä oli se, äidit keskustelee valasäiti ja navi-äiti keskustelee, että voiko vauvasi hyvin, keskustelee telepaattisesti. Tässä mä olin että ei juman kautta, tää on lapsellinen elokuva. Siis okei, ei tää mikään ei tää nyt mikään aikuisten filmi, että kyllä tääkin aika lapsellinen elokuva on tää ensimmäinen, mutta siis tää on ihan Disney-elokuva. Tässä on semmosia söpö-höpö-hommia ja just tämmösiä imeliä kohtauksia. Tässä oli aika paskaa dialogia, mutta tässä on viety dialogin paskuus ihan maksimum. Ja siis tämmöisen vähän awkward kohtaus, eli se, kun nähdään vaikka se, kun ne ihastuu ne yhdet, kun ne saapuu sinne vesimaailmaan, se nuori poika ihastuu siihen tyttöön sitten sieltä toisesta heimosta, niin se oli sellainen, ei vittu. Siis ei oikein, siis ei vittu. Siis, ja tää oli pitkä jumalauta. Tää oli 3 tuntia 13 minuuttia, Herran Jumala, se seuraava elokuva, se on 3 tuntia ja 17 minuuttia, että eikä mikään raja ole, ei mitään rajaa ole tässä. Tässä olisi ihan helposti voinut lyhentää 4 varttia, 3 varttia olisi voinut lyhentää siitä, kun ne tutustuu siihen maailmaan, mutta jälleen kerran, kuten tässä, niin tässä, Cameron on kiinnostunut nimenomaan tästä maailman rakentamisesta, ei niinkään tarinasta. Ja se on ihan hieno. Se on hienon näköistä, en sitä kiistä. Ja tässä on se uusi tekninen elementti, eli tässä on mallinnettu tämä vesimaailma tosi hienosti. Ja veden liikkeet. Siis kun mä katson, mä en ole mikään erikoistehoisten mies, tai siis sillä että tietäisin tietokoneanimaatiosta, niin, mutta kaikki tässä ei mun mielestä yhtäkään huonon näköistä kohtausta. Eli kaikki näyttää todella hyvältä. Samoin kuin tuossa kyllä. Mutta tässä on vielä se uusi aspekti, että tässä on sitä vettä, mikä on ilmeisesti aika vaikea elementti. Ja tässä oli, mä kattelin näitä extroja kanssa, niin tässä oli hienosti tehty se, että tämä on se yksi ihmispoika, se Spider, mikä on sitten näiden avatarien kanssa siellä tietokoneella luodussa maailmassa, niin ne on nähnyt oikeasti tosi paljon vaivaa, että se on saatu hyvin tähän kuvaan upotettu. Ja mikään näistä teknisesti ei ollut kyllä mun mielestä mitenkään älyttömän, tai mitenkään silmiin pistävä, että nyt näyttää feikiltä, vaan tämä on viimeisen päälle teknisesti hienosti tehty, ja siitä kaikki kunnia Cameronille ja hänen tiimilleen, mutta edelleen, siis
okei, mä puhun vaikka tästä Spiderista. Vittu, tää on huono hahmo. Siis epäloogisesti käyttäytyvä hahmo, että se menee vähän niin kuin ensin hengaille näiden Navi-tyyppien kanssa, ja sitten kun se iskenavi tulee sinne, että se puhuu sen mukaan, että tuu mun oppaaksi tällä, ja se käyttäytyy jotenkin epäloogisesti. Välillä se on niin kuin teksää se iskän puolella, välillä se on näiden niin kuin navien puolella. Ja sitten lopussa vielä niin kuin ratkaisee tämän tilanteen sen, niin kuin, no en mä vitti spoilata, jos siellä joku oikeasti on katsomassa näin, mutta niin kuin, tosi ontuvaa dialogia, ja se on mun mielestä ihan paska näyttelijä, se joka näyttelee siinä niin sitä Spideria. Ja varmaan, no okei, se täytyy sanoa, että niin kuin, vaikka tässä ei ole mitään kauhean hyviä näyttelijäsuorituksia, niin Sigourney Weaver on mun mielestä kiva rooli, siis, että Sigourney Weaver näyttelee lasta. Eli mä en tiedä mikä ikäinen hän on tai oli tässä vaiheessa, mutta siis varmaan aika mielenkiintoinen haaste näytellä lasta. Ei sillä, että se on mitenkään hyvin tehnyt tässä, mutta niin kuin mielenkiintoinen niin kuin konsepti siinä, että niin kuin, näillä niin kuin CGI-mallinnettu lapsen näyttely. No anyway. Niin, joo. Ja siis se just niin kuin se asia, mikä mulle jäi tästä, niin kuin, tämä oli muuten tosi helvetin hyvä elokuva. Se, mitä mä jäin kaipaan, niin oli lapsia ja perhejuttuja. Niitä tässä saadaan todella paljon kyllä. Että mä en voinut uskoa silmiäni kyllä, että niin kuin Herran Jumala. Tää oli niin kuin paljon lapsellisempi, mitä mä oletin kyllä. Ja ei siis se lopputaistelukaan, niin kuin, en mä tiedä, oliko mä liian väsynyt jo siinä vaiheessa, niin en mä jaksanut niin kuin, olla mitenkään innostunut. Tuntuu, että tässä lopputaistelu on paljon pienellä skaalalla kuin tässä ensimmäisessä. Eli tässä on vaan semmoinen vene, missä ne sitten taistelee. Niin kuin ihan sekään ei lunastanut kyllä yhtään mitään. Kyllä se vittu valasjuttuja ja kaikki tää tämmönen, niin kuin, tämmöistä niin kuin viherhippistelyhommaa kyllä on tässä. Tää on niin hämfist, että ympäristösanamakin tässä, että ei mitään järkeä. Siis, tää, niin kuin mä sanoin, tää oli niin semmoinen ihan ok. Teknisenä ihmeenä mä annan tälle 3 tähteä kyllä. Tää oli ihan aidosti paskasaavikamaa. Siis sanotaan näin, että niin kuin 1,5 tähteä. Tälle 1,5 tähteä kyllä, että liian pitkä ja liian lapsellinen ja liian imelä kyllä meikäläisen makuun. Ja siis tää lähtee nyt sinne, minne se todellakin kuuluu. Mä tykkään kaikista näistä elokuvista visuaalisesti ihan älyttömästi. On nyt siis kaikki nämä käynyt kattoon leffoissa ja kaikki tämmöisissä premium-saleissa, että varmaan IMAXissa oli se 2. Ykkösestä mä tykkäsin ihan yksinkertaisesti elokuvana tosi paljon, 2. en, mutta visuaalisesti sekin oli upea, niin kuin oli tämä uusi. Joo, kyllä, joo. No niin, mutta nyt sitten hei, semmoinen tiedoksi, että aletaan käsittelemään elokuvaa, mutta mennään ensin tällä meidän niin nopeasti nämä mielipiteet ja arvosanat tällä, ja sen jälkeen voidaan sitten puhua enemmän vähän näistä kohtauksista tällä, että minä varoitan sitten, kun tulee spoilereita, niin voit stopata videon sitten, ettei mene päivä pilalle sitten, jos meinaat mennä katsomaan tätä kyseistä elokuvaa, joo. No niin, mutta jumalauta, pitkä ainakin oli. Pitkä elokuva. Melkein 3,5 tuntia. Jumalauta, että siis, joo, mä sanoin jo tosta Avatar-sakelin 2:stakin, että niin, jumalauta, tää on pitkä, mutta tää on vielä muutaman minuutin pidempi. Että niin älyttömän iso elokuva niin kuin joka tavalla, niin kuin tuossa äsken käytiin läpi, että niin kuin tosi paljon isoja hahmoja ja visuaalisestihan se on niin kuin ihan pöyristyttävän täynnä tavaraa, että ehkä liikaakin, mutta onhan se upeata seurattava. Siis niin kuin siinä loppukähyssä, joka on todella iso ja pitkä, niin aina välillä mä heräsi sillain, että hyvä Jumala, miten vitussa tää on tehty, miten vitussa tää on kaikki tehty. Niin ja siis yksi pointti, mikä mulla tuli siitä mieleen on, että kyllä mä nyt tykkään tästä paljon enemmän kuin sanan Transformers-elokuvat, Michael Bay. Ne on semmosia, että mä en jotenkin voi sietää niitä, koska ne on just niitä, niin kuin mitä puhuttiin, että kauheasti tapahtuu ja mikään ei tunnu miltään. Millään ei ole mitään väliä ja niin kuin kaikki on CGI:llä tehty, että tässä nyt sentään on nähty tosi paljon vaivaa siinä kuvausvaiheessakin, että on niinku kuvattu juttuja oikeesti, vaan sen päällä on sit vaan vielä vittu 3 vuotta post-production. Joo. Siis how dare you? Kuinka sä kehtaat haukkua Michael Bayn Transformers-elokuva? Ne on elokuvataiteen merkkiteoksia. Ei vaiskaan. Siis mä oon ihana, siis
siinä mielessä samaa mieltä kyllä, että tämä on ihan upean näköinen elokuva kyllä ja tosiaan hengästyttävää seurattavaa. Miettii, että kuinka paljon ihan peruskuviinkin on mennyt aikaa ja miestyövuosia koko tämän teoksen tekemiseen kyllä. Ja herää väkisinkin kysymys siinä, että eikö joku tuottaja tai tuotantoyhtiö sanota, hei, look Jim, että vähempikin varmaan riittäisi. Mitäs jos me tehtäisiin tästä vain 2,5 tunnin elokuva ja otettaisiin joku $80 miljoonaa sillä pois budjetista? Niin siis vois kyllä kuvitella, että saataisiin 3 näytöstä enemmän per päivä per teatteri tai jotain. Niin kuin puhuttiin tuossa aikaisemmin, että kun Titanic oli ylivoimaisesti kaikkien aikojen menestynein elokuva nykypäivän dollareissa, niin se varmaan sai aika free ride sen jälkeen, että se tienasi niille tuotantoyhtiöille ja studioille niin tolkuttomasti rahaa, että ne oli varmaan, okei, sama mitä haluat tehdä, okei, tässä on blind check. Niin, tässä ole hyvä, mene tekemään semmoinen elokuva, mitä sä haluat kyllä. Mutta se ei välttämättä ole pelkästään positiivinen asia. Ei tietysti. Kyllä mun mielestä jonkun olisi pitänyt tulla tässä sanoa, että me voidaan nämä ja nämä asiat jättää pois ihan hyvin. Tästä tulee silloin helpommin seurattava ja pureksittava elokuva. Että mennään kohta siihen yksityiskohtiin, mikä mun mielestä on ihan turhaa tässä. Mutta liian pitkä mun mielestä, mutta mä yllätyin kuitenkin. Mä sanon nyt positiivista. Mä yllätyin, että tää oli paljon parempi mitä mä ajattelin hirveän kakkosen jälkeen. Niin mun mielestä tää on huomattava parannus siinä mielessä, että ensinnäkin tässä on enemmän toimintaa. Ja musta tuntuu, että tässä on paljon korkeampi tämmönen henkinen panos myös tässä. Hahmoilla on selkeät motiivit, mitä ne haluaa tässä. Ja paremmin fleshed out nämä kaikki ristiriidat, mitä sieltä tulee. Ja tosi kaksijakoinen, että alkupuoli ei toiminut yhtään niin hyvin ja siinä enemmän huokailtiin ja oli niitä siirappisia kohtauksia ja sitä perhedraamaa ja varsinkin se perheen teinit ja lapset, mitä ei aina jaksaisi, mutta sitten se tokapuolikas oli paljon parempi, että sitten kun se Everstin hahmo alkoi nousee sieltä ja sitten tää pahis alkuperäiskansan naisjohtaja, niin sitten se juoni sai imua siinä. Joo, ja mun mielestä siis kaikki kohtaukset, missä on tää Everest, ne on hyvin. Ja ne kantaa tätä elokuvaa, ne vie tätä elokuvaa eteenpäin ja sitten sanon Stephen Lang. Mä yritin miettiä Stephen Lang-nimeä tuossa aikaisemmin, mutta Stephen Lang vetää mun mielestä ihan kevyesti elokuvan parhaan rooli. Ja tää koskee kaikkia Avatar-elokuvia kyllä. Ja mun mielestä tässä se saa vielä paljon enemmän tätä lihaa luitteensa ympärillä kyllä tässä. Niin ja sit se pojan, mulla jäi päähän se Monkey Boy, miskä sitä sanotaan monta kertaa. Muistatko sä mikä sen hahmon? Spider, niin. Joo. Se Spiderin hahmo, joka aikaisemmin leffassa ärsytti meitä, niin sekin alkoi jotenkin toimia siellä loppupäässä, kun tuli se isä. Meneekö tää nyt spoileriosastolle sitten, mutta ei siis se on, mun edellisessä osassa on kerrottu, että se on isä ja poika. Joo, niin kun tulee tää isä-poikasuhde, niin se kohtaus siellä vähän niin kuin sellissä siellä kaupungissa. Se oli sillain että okei, että eihän sitä nyt tiedä, jos kun ne tuntui just lämpeävän nyt sitten tää Everstin isän kanssa, että jos. Niin just, mielenkiintoinen plot device niin sanotusti kyllä joo. Mutta hei. Ennen kuin mennään spoilereihin, niin mitä sä sanot, suosittelisitko tätä elokuvaa? No ehdottomasti siis tosiaan vaikka ei olisi tykännyt tästä juonestakaan ja tällainen pelkästään ton visuaalisuuden takia, niin ei tämmöisiä kokemuksia oikeastaan ole muita. Mä sanoisin, että on vaikka joku 25 euron arvona. Että menkää katsoa, ja jos menette, niin menkää katsoa se johonkin Tennispalatsi tai Plevna tai Kinopalatsi ykköseen, jos on mahdollisuutta tai ainaksi. Mä kyllä voin kompata sua siinä mielessä, että nimenomaan tää on elämys. Tää on iso elokuva. Tää on toi nyt vähän hämäs, mikä tässä oli tää 48 framein tää 3D-kuva. Mutta kyllä siihen kummallisesti tottu siihen sitten, että se kuva näyttää vähän pelimäiseltä, eikä ihan vähääkään. Ja 3D-efektistä en mä oikein osaa sanoa. Mä unohdin kokonaan, että tää on 3D-elokuva. Niin, mutta siis on se miellyttävän hyvin tehty. Siis näissä lentokohtauksissa, missä on sillain, että sulla näkyy joku
joku 100 metriä tai puoli kilsaa niin kuin syvyyttä siinä kuvassa, että siinä näkyy sitä maailmaa, niin siinä on selkeästi niin kuin eri tasoja on tässä ja sitten tuossa 10 metrin päässä ja tuolla 50 metrin päässä ja tuolla 100 metrin päässä. Ja se kaikki niistä toimii, että se syvyysvaikutelma on aivan upea. Siis nimenomaan, mä tarkoitan, että tässä ei ole kauheasti käytetty sellaista gimmickiä, että jotain lentää kohti, vaan tää oli... Niin, ehkä loppupuolella siinä valtavassa taistelukohtauksessa oli niitäkin, mutta ei hirveästi. Ehkä se on niin kuin, että ne on jo koettu niin kuin niissä aikaisemmissa, että ei tarvitse sillä lailla alleviivata sitä katsojille. Mutta kuitenkin niin siis se, mitä varmaan Cameron näissä niin eniten hakee näissä avatareissa, kuten nimikin vähän alkaa antaa olettaa, niin tämä on niin avatar, sä siirryt niin toiseen maailmaan. Ja kyllä mä sanon, että se immersio toimii aika hyvin. Okei, kyllä mä katsoin kelloa muutaman kerran, mutta niin, tämä silti oli niin semmoinen niin sellainen trippi toiseen maailmaan, että siis nimenomaan jos sen katselee, niin varmaankin justiin nyt kannattaa käydä katsoa sitten isolta kankaalta sitten. Ja mielellään tällä 48. No okei, en mä tiedä. Kyllä tämä varmaan voisi toimia ihan hyvin kyllä niin kuin ilman 3D:täkin kyllä. Että mutta suosittelen kyllä sitä 3D:tä, onhan se harvinainen semmoiseksi on tarkoitus. Elämys ja tollain, että tämä on tosiaan tämmöinen real 3D, että kuvattu kaikki suunniteltu alusta lähtien sitä varten, eikä vaan niin kuin jälkituotannossa tehty sitä 3D-efektiä. Mä en huomannut tollain, mitä sä sanoit, 48 kuvaa, että olisi huomannut pelimäiseltä tai näin. Ainoa outo, mitä mä huomasin, oli, että oli tosi paljon semmoista niin kuin vihreätä ja violettia, vaaleanviolettia ja tommoista värimaailmaa. Jos sillain käänsi päätään vähän tällain, niin sitten ne niinku muuttu myös ne värit siinä niinku sun näkökentän ylä- ja alarajoilla. Joo. Ainakin tuntui. Siis pahimmillaan sen näkee, tai silloin se on niinku eniten selvä se 48 framea. Niissä kohtauksissa, mitkä on kuvattu siellä ihmisten baseissa, missä siis se on suurimmaksi osattu kuvattu niinku oikeesti, niin siinä se näyttää sillä, että okei, tää näyttää TV-kuvalta tai siis studiokuvalta. Niinku. Ja se johtuu nimenomaan sitä korkeimmasta frame rateista. Ja minkä takia se on korkeampi frame rate on se, että koska tämä on 3D-elokuva, niin se ei näytä sitten sellainen jerky se liike siinä, kun sen täytyy niin kuin, projektoida niin kuin 2 framea niin kuin, siinä, missä normaalisti projektoisi 1 framein, koska se niin kuin välkkyy sillä lailla, että se näyttää 3. You tech nerd, mä en tajunnut tosta mitään, mä zoned out niin kuin 3 sekunnin jälkeen. Saanko mä sanoa jotain leffojen nimistä? Joo. Tää nyt on ehkä tylsää jäädä niihin, mutta siis niin kun mun mielestä tämän ensimmäisen leffan nimi, sehän oli pelkkä Avatar, niin loistava, lyhyt ja ytimekäs, niin kuin mikä tää on, niin kuin saa mielenkiinnon. Sitten se toinen, se Way of Water, okei. Ihan hyvä nimi vielä. Tää on ihan paska nimi mun mielestä, tää Fire and Ash. Tää kuulostaa just tämmöseltä vitun 3. osalta tai 5. osalta ihan leimi nimi, ja sit se on niinku negatiivinen nimi, ja sä tiedät, että ei ne nyt sitä tähän päätä, että tää on vaan tämmönen väliosa, ja sit tulee joku vitun final solution vielä. Mutta tää oli mielenkiintoinen. Mitä sä sanoit siitä, että mitä Cameron oli sanonut jossain haastattelussa tästä? Ja siis Cameron oli sanonut, että wouldn't it be cool if this would be the last one? Ei mitään muuta siis, mutta vähän tuntuu, että se vähän petailisi sitä, että okei, että eiköhän se ollut tässä. Ja tää on syönyt siltä jo nyt 15-20 vuotta sen elämästä, 20 vuotta vähintään varmaan, jos mietitään, että koska on alkanut kirjoittaminen ja pre-production siinä ensimmäisessä. Ja sit se on, jos se on puhunut, että se tekee joku 5 tai 7 osaa näistä, niin kuka niitä jaksaa käydä katsoa ja jaksaako se vielä itse tehdä näitä joskus 80-vuotiaana, kun nää nyt ei kauhean kovaa vauhtia myöskään tipahtele tonne teatteriin. Siis musta vähän tuntuu, että se olisi ollut järkevää, että jos ne tekee niitä lisää, niin Cameron on sellainen executive producer. Niin just. Hei, ota nyt easy, take it easy ja mietitään muita välillä. Niin antaa nyt muut nuoret klopit hoitaa nää raskaan studiotyöskennellä sitten, mitä se ikinä pitää sisälläänkään. Ai niin, ja semmoisen jutun mä vielä kuulin kanssa. Cameron on ilmeisesti hirveästi ollut kehittämässä kautta sijoittamassa just tämmöisiin uuteen elokuvan AI-tekniikoihin. Että mä en nyt sitten tiedä, että onko se hyvä uutinen vai huono. Että kai sitten seuraava Avatar, niin se on kokonaan AI tekemä sitten. Että niillä on varmaan paljon referenssin matskua sitä varten kyllä. Joo, kyllä.
Mä annan tälle elokuvalle 3 tähteä. 3 tähteä. Tää oli viihdyttävä kokemus, huolimatta siitä, että tää on vähän raskas, mutta tää oli viihdyttävä kokemus ja visuaalisesti aivan omaa luokkaansa kyllä. Ja vittu, kun tunti lyhyempänä, niin tää voisi olla niin kuin ihan mestariteoksia, mutta ei. Tämmösen ei sitten, Cameroni ei usko lyhyihin elokuviin. Joo. Mun on tosi vaikea sanoa, mutta sanotaan nyt, että mä annan tälle 4 tähteä näin niin kuin elokuvateatterissa käytynä kokemuksena, mutta se voi hyvin olla, että jos mä otan seuraavan, mä en esimerkiksi sitä 2 en ole nähnyt sen jälkeen, kun mä kävin sen kerran leffoissa. Se voi hyvin olla, että jos mä nyt näen tämän 3 seuraavan kerran 10 vuoden päästä telkkarista, niin että mä annan sille 2 tähteä. Mutta tämmöisenä visuaalisena kokemuksena, kun tää oli elokuvateatterissa, niin se oli aivan hieno. Spoilerit alkaa tästä, eli nyt aletaan käsittelemään sitä itse juonta ja näitä typeriä juttuja, mihin vähän pedattiin, ja hyviäkin juttuja. Eli mä sanoisin näin, että niinku tää Avatar 2 ja 3, ne on niinku semmoista sisarelokuvia. Se Avatar 1 on semmoinen niinku oma juttuunsa, tiedätkö? Sitten ollaan täällä vesimaailmassa, niin tää niinku jatkuu suoraan tää tarina niinku siitä, mihin se kakkosavatar jatkuu kyllä, että mistä sitä alkoikaan. Niin kun ne oli lähdössä pois sieltä, ne meinais passittaa se Spideri vittuun sieltä ja pistää ne sattuu joku tuulikas. Mikä se oli, joku tuulen myyjä tai joku semmonen? Niin joo, niin olikin. Mä olin jo unohtanut toi juttu. Mä näin sun ilmeisesti, sä oot varmaan unohtanut tän alun siinä. Niin. Mutta siinä oli niitä tuulikauppiaita ja siinä oli justiin tää satana pulleen lentävä olio, mikä oltiin sellainen, Oi vittu, tää on ihan puhdasta Star Warsia. Tää on niinku Disney. Hauskoja, kivoja hahmoja. Mutta sitten siellä tulee joku piraatit hyökkää niiden kimppuun. Se oli se tuli ja perse-ihmiset sitten. Ja Spider meinaa niinku hukkua siinä sit, mutta nämä lapset sitten yhdessä pelastaa se. Itse asiassa sä et tykännyt tästä jutusta, mutta niinku, mä tykkäsin. Tää oli vähän niinku tämmönen tällä tekniikalla toteutu tämmönen seikkailuelokuva. Tässä oli niinku seikkailuhenkeä ja semmoista toiminnan henkeä. Mä otan, hei, tiedätkö tämmönen kokonaan puuttu siitä kakkosavatarista. Ja siis mä jopa tykkäsin sitä, että hei, mua ei haittaisi, että tämän jälkeen tulisi lopputeksti. Hei, aikamoinen seikkailu kyllä, mutta onneksi lapset pääsivät kotiin. Se olisi ollut puolen tunnin. Mun mielestä tää kesti joku 3 varttia, tää piraattiseikkailu siinä missä. Eikä, no en minä. No mutta joo, kuitenkin. Niin. No siitähän sitten tulee se mielenkiintoinen asia, että sehän tulee se Eversti, se sininen Eversti, eli Steven Langenen tulee pelastaa se. Ja tässä tulee se mun mielestä, ehkä tätä suuntaa olisi voinut ehkä käyttää enemmänkin se, että tää niinku vihamiehet Jake Sully ja sitten tää Eversti, niin ne alkaisi niinku bandaan siinä, koska niillä on yhteisiä intressejä. Se Spider-poika ja sitten myöskin selvitä hengissä sieltä satanan planeetalta. Niin. Niillä on se yhteinen tausta tietysti, että ne tulee sieltä Marinesista kumpikin, mutta sittenhän se niin kuin vihaa sitä kyllä tää Eversti niin kuin pohjattomasti, mikä siinä jossain kohtaa tuotiin esiin, että sinä petit minut ja sinä petit meidät, että silloin tavallaan tullut sen elämän tehtäväksi saada niin kuin tuhota tää sali, mut siinä on ehkä semmoista hienoa, niin kuin, että he just tarvitsee toisiaan pysyäkseen elossa ja he aavistaa, että se heidän niin kuin, showdown ei ole vielä siinä alkuvaiheessa eikä puolessa välissä, vaan se tulee olemaan sitten siellä lopussa. Niin, tässä tuli myös tämä, että tälle Spiderille tuli se, kun se meinasi tukehtua siihen. Itse asiassa missään kohtaa tässä edellisessä elokuvassa ei viitattukaan ollenkaan siihen, että sillä niin kuin olisi joku batteri niissä happilaitteissa. Niin, mitä se Jake sanoi, se isä jotain, että one time your battery is dead and you're dead. Okei, yes, great. Milloin niillä ylipäätään on jotain vitun paristoja jossain, mutta onhan siellä nyt se ihmisten kaupunki, mutta että eihän näillä nyt ole mitään vitun kauppaa, mistä mennä hakemaan. Nehän hengasi sitten tutkijoita, se oli joku independent porukka, mikä asui siellä luolassa siellä jossain kallio ylhäällä. Niin kai ne niitä pattereita sai sitten, mutta periaatteessa niinku tää planeetan tää Gaia-henki, vai miksi se Evangelim vai joku semmonen, niin Eva, niin se niin kuin jotenkin kasvattaa sillä suhteessa niin kuin uudet keuhkot sitten, kun se menee tukehtua. Että
Tässä tulee vähän niinku, tää on vähän tätä New Age-hommaa tällä. Aika paljonkin sitä New Age-hommaa. Siis ne kaikki tämmöiset niinku tää, että She's the Chosen on tää Sigourney Weaver-lapsi ja se niinku käyttää sitä Eva-henkiä niinku luodakseen Spiderin ja uudet keuhkot, niin kaikki tää tämmönen, että okei tää menee nyt tää menee vähän niinku ei oikeesti Ei oikeesti jaksa. Tämmönen perusidea, niin kun, että luonnossa on luonnollisuutta ja hengellisyyttä ja me olemme liikaa niin kun, teknologiamme orjia ja näin, niin kun, varmasti kaikki ihmiset voi niin kun, relate to this, niin kun, hyvin helposti samaistua tähän, mutta niin kun, se nyt käy niin kun, yksinkertaisemmallekin ihmiselle selväksi siinä ekassa leffassa niin kuin moneen kertaan tämä teema, tämä tematiikka, niin kuin, että kuinka pitkälle se kantaa, niin kuin aletaan puhua 10 tunnista, 3 tämmöisestä megapitkästä leffasta, että kuinka kauan se jaksaa saada yleisössä aikaan semmoisia nyt on syvällistä juttua. Just näin. Ja siis niin kun siinä kakkosessa oli tämä valaanmetsästysteema oli vahvana. Hyvin vahvasti vastusti sitä. Ja tässä oli myös tämä valaanmetsästysteema. Niin kun, paitsi että tässä oli tämä Gaia-teema, niin kun se Eva-teema. Niin sitten tässä oli myös jälleen kerran tämä valaanmetsästys. Ja holy shit, tästä tuli mun mielestä ehkä elokuvan typerin juttu. Niin kun siinä oli se yksi poika, mikä Lona vai Lora vai mikä se niistä. Niin se lähti etsimään tätä valasta, mikä oli edellisessä osassa ollut se luopiovalas. Eli ihan oikeasti nämä valat puhuu niinku telepaattisesti näiden kanssa. Ja ne on tekstitetty, että morjes mitä tyyppiä, jotenkin tälleen. No ne löytää sen sitten ja se tulee tämmönen valaiden neuvosto, tiedätkö, niin kuin kokoontuu. Siis ei vittu niinku, ja tää ei niinku jätä mitenkään niinku arvailujen varaan, että mitä ne ajattelee. Onko nämä valaat niinku mysteerisiä otuksia? Ei kun, siis ne ihan selvästi niinku sanotaan, okei, hei tää tyyppi on tappanut, ei me haluta sitä meidän porukkaa, että ei, no deal. Ja sitten niinku, joo vittu taivas ihmiset, ne tulee kyllä tosiaan tappaan, että joo mitä vai, okei selvä, että niinku, Siis tää on lapsille tehty elokuva. Siis hyvinkin kakara pystyy seuraamaan tätä niin ilman mitään. Ja niin kuin mä muistan, että ihmiset valitti jo siitä ekasta avatarista sillain niin kuin käsikirjoituksen puolesta, että se on tosi pahaa ripoffia niin kuin tosta Dances with Wolvesista ja ehkä siitä Pocahontasista puhuttiin, mä en oo sitä nähnyt. Se ei haitannut mua niin kuin tämmönen siinä ykkösessä, se oli mun mielestä ihan niin kuin hyvältä omaperäiseltä tuntuva elokuva, mutta niin kun, siinähän ne tuli ensimmäisen kerran nämä kaikki jutut. Mutta niin kun nyt ollaan jo tässä keskusteltu, niin kyllä sieltä nousee Dances with Wolvesia, Braveheartia, Lord of the Ringsia, niin kuin puhuttiin ne entit, ne puut siinä oli ihan niin kuin nämä valaat tässä, no. Että kyllä tämä alkaa tuntua aika semmoista kierrättämiseltä, plus niin kuin tämän oman avatar-maailmansa juttujen kierrättämiseltä. Niin. Ja se piti vielä muuten sanoa, että kiinnittikö huomioon siinä, kun tämä Jake Sully oli vangittuna siinä. Mennään kohta se, tässä näytetään tämä ihmisten kaupunki, mutta se on vangittuna siinä. Siis ihan samanlainen kohtaus kuin Braveheartissa, kun se tuodaan sinne vangittuna, paitsi että siinä sitä ei heitelty millään tomaateilla, vaan siellä kaikki kuvasi niin kuin älylaitteillaan siitä, että se tuotiin sinne. Ja se oli niin kuin samanlainen rastakin vähän niin kuin Mel Gibson. Olisi vielä puhuttu, se olisi huutanut Freedom! Niin, mä sanoin, että se laini oli ihan niin kuin tuossa Braveheartin lopussa. Se on se yksi äijä, mihin se luottaa, joka sit pettää niistä ylimyksistä, niin se sanoo, Mel Gibsonin sanoo sille, Unite the clans! Unite us! Unite us! Ja tässä oli ihan niinku sama, siinä oli niinku lainit, Unite the clans. Okei, toi oli aika suoraan ripattu. Joo, siis ihan, mä veikkaan, että kyllä Jim Cameron on nähnyt kyllä varmaan Braveheartin kyllä niin, monta kertaa ja myöskin niin kuin, siis Lord of the Rings niin kuin sanoit ja sitten tää justiin. Mä oon vitun kyllästynyt tähän, että The One. Joku on aina Chosen One. Tässä oli niin kuin sä sanoit tuossa, niin tässä oli montakin Chosen Onea. Tässä oli varmaan 4 eri Chosen Onea. joo, vittu. Ei vittu. Mut silti niin kun eniten mua häiritsi tää nyt kuulostaa tosi, että me ollaan tämmöisiä vanhoja väsyneitä setiä niin kuin me ollaan, mutta niin kuin ne kakarat, niin kuin ne teini-ikäiset. Varsinkin siinä alussa, kun oltiin koko ajan bro, oh that's so cool bro. Ja, siis ei vittu. Semmoista niin kuin häpeämätöntä teini-ikäisen yleisen kosiskelua. Joo. Ihan täsmälleen sama, mitä se oli edellisessä osassa oli ongelma tässä, mutta niin kuin,
Mun täytyy kyllä sanoa, että tässä oli ehkä vähän niin kuin vedetty sitäkin, skaalattu vähän taaksepäin. Että se oli, niin kuin, mä olin tyytyväinen myös siihen, että siis tässähän se tosiaan niin Jake Sully vangitaan ja se joutuu sinne ihmisten kaupunkiin, siinä mikä viime osassa jäi kokonaan näkemättä, mikä oli mun mielestä suuri synti. Ja se oli hieno toimintakohtaus, missä ne räjähteli ne kaikki säiliöt siellä metallikaupungissa ja tällainen. Joo. Kaikki toiminta, mitä tässä oli, vaikka sitä oli vähän liikaa, niin se oli kaikki hyvin tehty ja siis sellaista mukaan tempova, joskin aina ne on vähän ongelmia nämä tämmöiset isot taistelukohtaukset, kun niissä on vaikea, vaikea ymmärtää sitä skaalaa ja vaikea ymmärtää, että okei, mikä osapuoli nyt on voitolla ja niin. Kuka tekee mitä siinä yritetään. Ja tosiaan, niin just niin kuin puhuttiin tässä valtavan isossa pitkässä loppukähyssä, se tuntui jotenkin vähän oudosti hyppivän, se, että kuka tässä nyt on voitolla. Siitä olisi enemmän saatu ottaa irti siitä, kun Jake Sully ja Eversti vähän nokittelee. Tai olisi ehkä alkanut tekemään yhteistyötä siinä. Se olisi ollut ehkä palkitseva. Ja kun sinähän pedattiin sitä, että Eversti avaa silmäsi. Että vähän ajateltiin, että se varmaan tekee takin käännöksen, mutta ei se oikein mennyt mihinkään sekään. Niin, no se koitti saada tää Jake Sully sitä löytää semmoista pehmeämpää puoltaansa se Eversti, mutta häntä nyt ei kiinnostanut tutkia sitä. Ei se vaan onnistunut. Eikä siinä mitään. No, mutta niin, no sit se ei olisi enää ollut semmonen pahis hahmo, kai se nyt mahdollista olisi ollut, mutta joo, ei ollut lähetti sinne. Mut joo, siis mä voisin vielä sanoa ehkä me puhuttiin siitä, kun me mussutettiin pizzaa tossa, en mä muista sanoinko mä vielä kameran pyöriessä, mutta siis että mikä mulle toimii ja ei toimi näissä kolmessa leffassa, niin se suhde ihmisten ja ajallisesti suhde, mitä näytetään ihmisiä ja tätä naavia, tätä alkuperäiskansaa. Niin se toimii mulle hienosti siinä ekassa leffassa, kun siinä rauhassa pohjustetaan, sitä menee pitkään sitä leffaa, että on vaan ihmisiä. Ja sitten tulee tämä alkuperäiskansa, niin se on exciting. Ja sitten on niitä kumpaakin lomittaa. Se toimi. Sitten tämä kakkonen ei toiminut mulle yhtään, kun siinä ei ollut lähes yhtään näitä ihmishahmoja, vaan se oli pelkästään näitä sinisiä ihmisiä. Niin vittu 3 tuntia ja vartti sinisiä ihmisiä. Niin joo, että tässä nyt katsotaan tämmöisiä CGI fairy tale, että tää on tämmöistä 12-vuotiaille tehtyä, että vittu mä en oikein jaksais tämmöistä. Siis niin sit tässä kolmosessa se eka puolikas, joka ei toiminut niin hyvin, oli enemmän tätä alkuperäiskansaa ja sitten tää tokapuolikas leffasta, joka tuntui toimivan meille kummallekin paljon paremmin, niin siinä oli paljon enemmän näitä ihmishahmoja just hyvällä tavalla sitten näitä kahden maailman interaktioita. Kyllä mä voin allekirjoittaa tuon, että siis se on opittu sitä edellisestä osasta. En tiedä, onko kamera ottanut palautetta vastaan tai mitä, että siinä jää tosi irralliseksi, koska siinä on hyvin vähän näitä ihmishahmoja. Mutta tässä me nähtiin tosiaan se kaupunki ja sitten tämä sanonut Eddie Falco, eli Eddie Falco Sopranosista, niin se saa paljon, saa paljon enemmän ruutuaikaa. Mutta mikä on ollut tällainen kantava voima, kun nyt näistä ihmisistä puhutaan, tai kantava teema näiden kaikkien läpi, että Cameroni esittää ihmiset hyvin pahoina, puhtaasti pahoina. Tavallaan mä arvostan sitä kyllä, koska kyllähän me nyt aika syöpää ollaan, jos katsoo, että mitä me ollaan tällä maapallolla tehty. Minä olen maapallon lääke. Sinä olet valtias. Niin. Mitä luulet, tuleeko vielä Avatar-elokuvia? Osaa sanoa. Varmaan riippuu aika paljon tämän menestyksestä. Box office. Niin. Jos se on pettymys, niin ei tule. Niin. Mutta niin kuin mä sanoin, never bet against Jim Cameron, koska kyllä sitä kakkostakin vaan veikattiin flopattavaksi, niin kuin säkin taisit veikata, ja niin siitä vaan tuli kaikkien aikojen top 3 leffaa. Mä olin silloin ihan varma, että kakkosesta tulee kaikkien aikojen stink bomb, kyllä, mutta ei tullut. Siis sehän on kolmanneksi tuotto sinne elokuvan kautta aikaan vielä tänäkin päivänä. Ja se oli Titanicissakin muuten se sama, ja se oli vielä ensi illan jälkeenkin, kun siitä puhuttiin, että oi näin näytä hyviltä nämä lukemat, ja tästä tulee kaikkien aikojen flop. Tästä tulikin sitten kaikkien aikojen hitti. Joo, aika näyttää, mutta jos se nyt tähän loppuu, niin mä oon kyllä, siis mun puolesta voi jo loppua. Ei tarvitse tulla enää. Mä en näe
mitään tarvetta niin kuin Avatar-seikkailun lisää. Kyllä tämä mun mielestä on kaiken tämän ryminän ja kaiken tämän niin kuin spektaakkelin osalta mun mielestä käsitelty kyllä. Kyllä tämä mulle riittää ehdottomasti. Lukuja oli mielenkiintoista kuulla tollain, niin siinä oli tämän Disneyn herra puhumassa ennen sitä, niin se sanoi, että nämä kaksi aikaisempaa Avatar-leffaa, niin noin 800 000 ihmistä on nähnyt Suomessa, eli komeita lukuja, ja sitten se sanoi, että 15 000 lippua myyty ennakkoon, eli heidän projektiot oli, että tämä tulee olemaan yhtä iso hitti tämä siis kolmonen kuin noin aikaisemmat. Joo, siis uskomattomia lukuja kyllä. Ja kyllä mä, niin siis, mä nyt välttämättä arvosta tämmöisiä Disneyn mega-elokuvia, eikä niitä tarvitse niinku tulla enempää, mutta niinku, on iloinen sillä, että jos elokuvateatterit saa niinku piristysruisketta tämmöisistä mega-elokuvista. Just näin. Siis silloin, niin kun sä sanoit, että vuoden iso elokuva, niin silloin kun Bondi tulee sen jonkun 3-4 vuoden välein, niin sehän on obviously aina vuoden iso elokuva ja sehän niin piristää koko sitä elokuvakenttää. Se niin appaa muutenkin niin elokuvissa käyntejä teattereissa, niin tämä on nyt varmaan ainoa melkein tämmöinen Bondiin verrattava. Mitä jos James Bond saapuisi tonne Pandora-planeetalle? Vittu! Älä sano ne vielä keksii yhdistää nämä genret. Vittu. Amazon ja MGM ja vittu Netflix ja Warner lyö hyttyyt yhteen ja 20th Century Fox. Alright, mutta hei, me pistetään pillit pois ja tää paikka menee kiinni, missä me oltiin pizzaan, mutta ei mitään. Multa 3 tähteä, Aaltolta 4 tähteä, joten yhteensä 3,5 tähteä siitä sitten, että päättelen näiden juttujen pohjalta sitten, että kannattaako se mennä katsomaan vai ei. Kerro sinne kommentteihin, että mitä sitten valitsit kyllä. Se on over and out ja seuraava video. Moro!